varmaan jättäneet moniin meihin pyhät tunteet ja kunnioittavan asenteen isänmaatamme kohtaan. Jos nämä pahkakirkon pahkat puhkeisivat puhumaan meille, näkemään ja kuulemaansa, esimerkiksi rintama-aloista siellä jossain, jossa näistäkin puista suurin osa on saanut kasvuvoimansa. Sillä minä olen sinut lunastanut. Minä olen sinut nimeltä kutsunut. Sinä olet minun. Vuoret väistyköön. Oi jospa ihmisellä ois joulu ainainen, oi jospa.